Tervetuloa Hope Rises-kouluihin ja tutustumaan niiden oppilaisiin. Hope Rises-koulut sijaitsevat Bangladeshin eteläisimmässä Cox's Bazarin maakunnassa. Bangladesh on maailman 8. väkirikkain maa ja sen väkiluku on 175 miljoonaa. Ja se sijaitsee Bengaalinlahden rannalla Kaakkois-Aasiassa. Sen naapurivaltioita ovat Intia ja Myanmar. Maan virallinen kieli on bengali ja rahayksikkö taka. Bangladesh on äärimmäisen köyhä maa. Työntekijän minimipalkka on alle 100 euroa kuukaudessa. Oppilaidemme isien tyypillisimmät ammatit ovat pienviljelijä, polkupyörätaksin kuljettaja ja katukauppias. Lapsilla ja nuorilla on merkittäviä haasteita elämässään. Yli 2 miljoonalla lapsella ei ole mahdollisuutta oppia edes peruskirjoitus- ja lukutaitoa. 67% tytöistä, joilla ei ole opiskelumahdollisuutta, pakotetaan naimisiin alle 18 vuoden iän. 11% lapsista joutuu työskentelemään kodin ulkopuolella auttaakseen perheensä toimeentuloa. Lapset työskentelevät hyvin epäterveellisissä olosuhteissa ja tehtävissä, kuten kaatopaikoilla, tehtaissa ja kaivoksissa. Bangladesh on yksi haavoittuvimmista maista ilmastonmuutoksen aiheuttamille muutoksille elinolosuhteissa. Hope Rises-koulut on perustettu auttamaan Bangladeshin lapsia ja heidän perheitään, voittamaan Bangladeshin haastavat olosuhteet ja saavuttamaan korkeimmat henkilökohtaiset mahdollisuutensa ja toteuttaa unelmansa. Hope Rises-koulut tarjoavat oppilailleen täysin ilmaisen opetuksen, koulukirjat ja muun oppimateriaalin, päivittäisen välipalan, kuukausittaiset hygieniatarvikkeet ja 2 vuodessa terveystarkastukset ja terveyskasvatuksen. Kouluissa on tällä hetkellä 92 oppilasta. Kouluihin valitaan oppilaiksi myös lapsia, joilla on erityistarpeita ja jotka eivät muutoin saisi mitään mahdollisuuksia oppia lukemaan, kirjoittamaan, laskemaan ja saamaan opetusta muissa aineissa. Opetusta tarjotaan kirjoitus- ja lukutaidossa bengalin kielellä, englannissa, matematiikassa, kuvaamataidossa, uskonnossa ja luonnontieteissä. Hope Rises-koulut tarjoavat ilmaisen perusopetuksen myös oppilaiden äideille ja isoäideille, koska jopa 80% aikuisista Bangladeshin maaseudulla eivät osaa lukea, kirjoittaa tai ratkoa perusmatemaattisia laskuja. Naisten opetusohjelman piirissä on 60 kiitollista naista. Perusopetuksen lisäksi Hope Rises-koulut toimivat positiivisena muutosvoimana kyläyhteisössään, rakentamalla muun muassa pohjavesikaivoja ja juhlien Bangladeshin musiikin, runouden ja tanssitaiteen kauneudesta. Nyt sinulla on mahdollisuus tavata suurmoiset opettajamme ja oppilaamme. আমার নাম জান্নাতুল, আমি এই বিদ্যালয়ের প্রথম থেকে আছি প্রায় 3.5 বছর। আমি এই বিদ্যালয়ে শিক্ষকতা করি। শিক্ষকতা একটি আমার পছন্দের পেশা। আমি শিক্ষকতা করতে স্বাচ্ছন্দ্য বোধ করি। আর সামনে যদি আরও সুযোগ পাই আমি বড় কিছু করব ইনশাআল্লাহ। আমার জন্য দোয়া করবেন। ভালো থাকবেন। আসসালামু আলাইকুম, আমার নাম রমিজা বেগম। আমি এখানে 2 বছর যাব ছোট বাচ্চাদের পড়াই। ওদের সাথে ছড়া, কবিতা, গান সব কিছু পড়াই। আমার ওদের সাথে চলতে পড়তে অনেক ভালো লাগে। ভবিষ্যতে আমি ওদেরকে গড়ে তুলতে চাই। আমার জন্য দোয়া করবেন। আসসালামু আলাইকুম। সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। আমার নাম মুক্তাদের। আমি হোপ রাইজেস স্কুলের ইনচার্জ হিসেবে আছি। আমি 2 টিচারকে সাহায্য করি এবং শিশুদেরকে নাচ, গান এবং লেখাপড়ার ক্ষেত্রে সাহায্য করি। আমি ওদেরকে, আমার 2 সন্তান আছে, আমি ওই স্কুলের সকল শিশুকে আমি আমার সন্তানের মতো ভালোবাসি এবং ওরাও আমাকে মায়ের মতন ভালোবাসে। আমি এই স্কুলে যে সাহায্য করতে পারছি তার জন্য
তো আপনাদের সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। এবং ওই শিশুরা হতদরিদ্র পরিবার থেকে এসেছে, তাদের অনেক কষ্ট, এই স্কুলে আসতে পারে তারাও খুব খুশি হয়েছে এবং আপনাদের সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়েছে। সকলকে ধন্যবাদ। I love my school. I love my school. Nyt tapaat muutamia suuremoisista oppilaistamme. Satkarparan koulussa on 57 oppilasta ja Ramani Paharin koulussa 35. Oppilaat ovat hinduja ja muslimeja ja tulevat hyvin toimeen keskenään. Lasten suurimmat haaveet ovat 1. Välttää joutuminen lapsityövoimaksi. 2. Välttää pakkoavioliitot ennen 18 vuoden ikää tai jopa alle 15-vuotiaana. Ja 3. Katkaista sukunsa yli monen sukupolven jatkunut äärimmäisen köyhyyden kierre. Uusien tietojen ja taitojen oppiminen mahdollistavat näiden haaveiden toteutumisen ja toivorikkaan tulevaisuuden luomisen. Sinä ja perheesi voitte olla osa tämän haaveen toteutumista. Liity nyt Hope Rises-koulujen kuukausilahjoittajaksi 15 euron kuukausilahjoituksella. Tämän lahjoituksen turvin voimme tarjota uudelle ystävällesi täysin ilmaisen opetuksen, koulukirjat ja oppimateriaalin, Välipalan koulussa, kuukausittaiset hygieniatarvikkeet ja 2 kertaa vuodessa terveystarkastuksen ja terveyskasvatuksen. Kaikki hallinnollinen työ ja varainkeruuseen liittyvät tehtävät suoritetaan Hope Rises-organisaatiossa vapaaehtoisvoimin. Ainoat palkalliset työntekijät koko maailmanlaajuisessa organisaatiossa ovat opettajamme ja rehtori. Näin varmistamme, että sinun lahjoituksestasi 100% päätyy Bangladesin lasten parhaaksi. নমস্কার, আমার নাম আতিমা মল্লিক। আমার বয়স 7 বছর। আমি প্রথম শ্রেণীতে পড়ি। আমার বিদ্যালয়ের নাম হবে রাইজেস। আমার প্রিয় সাবজেক্ট গণিত। আমার গণিত করতে ভালো লাগে। আমার শিক্ষিকা আমাকে খুব ভালোবাসে। আমার বিদ্যালয়ে গেলে আমার খেলাধুলা করতে ভালো লাগে। বাই বাই। Nyt on sinun mahdollisuutesi luoda näille ystävillesi toivorikas tulevaisuus.